Meillä on maailmanluokan Azure-osaamista. Mun nimi on Hemmo Papino ja mä oon Scrum Master. Innofactorilla on tosi hyvä, kattava Azure-osaaminen. Me ollaan merkittävä Microsoftin kumppani. Kaikki Azure-asiantuntijat on kattavasti sertifioitu muun muassa. Meillä on pohjoismainen firma, täällä on paljon mahdollisuuksia. Meillä on erittäin osaava henkilökunta. Meillä on merkittäviä isoja julkisia ja yksityisiä asiakkaita, joilla tehdään esimerkiksi konesalista Azure-pilveen migraatioita, vuosien projekteja, tuetaan pilvinatiivikehitystä eri tasoilla, eri kokoisilla asiakkailla. Sitten meillä on vielä oma tuote, VDC, jota me tarjotaan vaikka sellaisille asiakkaille, jotka on lähdössä nollasta liikkeelle.